Tulinen challenge. Tulinen challenge ja langepeno. Jalapeno ja... Jalapeno. Mitä sä puotit sen? Sun pitäisi se kokonaan. Onko tulinen? Onko tulinen? No eipä oikein. Taappa semmonen uusi. Ota tuu. Sille kokonaan, sitä vartta myöten. Just sieltä. Eikä yhtään. Eikä yhtään. On tää vähän. Ota kolmesti. Ota se. Se on sitä vartta myöten. Sulta valluu jotain suusta. Mitä sulta valluu suusta? Sulta valluu jotain suusta. Oho. Oliko se tuli itse? No en tiedä. Oliko joku niistä tuli? Oli tuo kebab-liha kassikin vähän tulin. Kato, pitää apia. Pitää! Ei tullu missään. No eipä oikein.